Meillä on 230. Meillä on kolme parantajaa. Meillä on muutama DPS, meillä on muutama nousia. Kyllä me pystytään tappaa tästä nää viholliset. Ihan hän leikin. Kun kaikki yrittää. Hei, kokoonnutaan kaikki tänne kukkulalle, sit me ei ole helpompi puolustaa. Hei, juokse vaan, sinä johon ne kaikki hyökkää. Juokse karkuun. Siinä on laavaa, älä hemuuli PvP ui laavassa. Vipu, mitä sitten kun mun loppuu jousi ammukset? Sanokaa sitä helttiä. Kuka tarvitsee hiiliä? Tai sitten saat niitä tosta tappamisesta. Sehän sille, että kaikki muut on kukkulan päällä, että DPS on. Kyllä maan alla. Joo, itse asiassa hyvä idea. Hyvä idea. Miekalaolijat on maassa. Kaikki muut on kukkulalla. Entä medikit? Tässä myöskin tulee tämmösiä veivejä, josta... Medikit on kans kukkulansi rinteellä ja sit ne heittelee vaan tota noin okay. Ja ladata niitä heiltä. Mä heitin ne kaikille yhden tuohon. Mobeista kanssa. Alkukolme. Tossa ilmassa on kukkula. Mä tuun kukkulalle. Sanokaa, että vähän heiltiin. Hei. Täällä. Hui kauhean, mä tuun sinne kukkulalle, se on hyvä kukkula. Paljon parempi kukkula kuin tää. Hei, tota noi miekalliset, kukkulalle alkaa tulee jäbi. Älkää ampuko toisianne. Mene nuoli hukkaan. Hui pleissejä. Pleissejä, ei hätää, me hoidetaan. Pysykää poissa tulesta. Kaikki niin paljon kuin pystytte. Kaikki menikin vuorelle. Tai kukkulalle. Ilmata. Yksitellen, tähdätkää yhteen kerrallaan ja tappakaa yksi kerrallaan. Okei, jaetaan ne tasaan. Mulla on vielä ihan okosti näitä tota... Limoja! Mulla on... Nuolia. Oi, mulla on... Hoitakaa toi kädellä, toi tappakaa toi kädellä. Oi, TNT, miksi täällä on TNT? Ui, tää näkyy hieno auringonlasku. Yes. Ei tähän on helppo kuin heinänteko. Hei tota, seiskää joku siellä aika lähellä keskusta, että aina ne lähtee träkkään sitä yhtä tyyppiä. Okei, okay, oi, sikatsopei. Meidän takana, varokaa. Ne kaikki tulee, oi vitsi, niitä on paljon. Voi kauhean. Apua! Ei hyökkää. Kattokaa ulospäin. Takana meidän takana on. Jos teitä seuraa pigmenit, menkää pois. Älkää tulko kukkulalla. Johtakaa ne kauas. Tulkaa lähelle, jos teillä on vähän. Tulkaa menikin luo, jos teillä on vähän. Mä heitin tuohon kaiken keskellä vähän. Okei, hyvä. Skeletonit ensi, jos mahdollista. Mulla on enää 4 potkia. Apua, mua seuraa tommonen pikkujäpä. Varokaa, creeperi. Oi, kiitos. Pikkujäpiä. Minä tekee maailman parasta makaronilaatikkoa, lol. Apua. Pikkujäpä tappaa mut. Nyt on bossi, baby. Okei, kai... Se koelee täällä yksin. Tää on oikeesti vaikee. Tää myöskin antaa sille spawnersia. Ei tänne... Oukkaa, nyt te tulee uusi armi. Miksi bossa porukkaa? Voitko joku tulla auttaa? Mä tuu... Vipu, missä sä oot? No mulla ei oo miekkaa, niin mä en oikein voi mitään. Mä tuu auttaa. Mä kyllä voin tulla auttaa. Spiderit kiertää taakse. Hei, tää veivi meni uskomattoman hyvin. Sikamiehiä. Hei, kaikki. Yhteen suuntaan, täältä yhdeltä puolelta. Tökkikää niitä alas, älkää antako niitä kiertää, täältä lähtee jo jotkut kiertää. Moi. Okei, tää meni aika hyvin. Pitäisikö meidän painaa maan alle? Ei pidä. Me hoidetaan nää loppuun. Taisi olla viimeisen miehen. Tai naisen. Mulla on yksi nuoli. Mulla on yksi nuoli. Meni muuten yksi medikki pois. Mulla on 5 nuolta. Heittäkää mulle kaikki nuolet. Okei, onks nyt kaikilla kunnossa kaikki tavarat? Okei, Vipu, tapa se. Okei, nyt. Vipu, ei! Suojelkaa Vipu, please. Vipu on nyt varmaan dead. Mitä Vipul tapahtuu? Varmaan lagasta jotain. Mun loppu ammukset, mut mä voin tota hakata niitä kädellä.
Makaronilaatikko. Missä te ootte? Mä oon yksin täällä näin, voi jahtaa luurako. Hei, voi vitsi. Onks täällä missään miakkaa? Onks kellään kahta miakkaa? Voi ei. Voi ei. Zombeja. Ja mulla ei oo mitään asetta. Eikö me voitais seuraavalle kierrokselle tehdä silleen niin, että kaikki pystää saman klassin? Ei se hyödy. Sitä varten ei tullut semmoista hauskuutta vaatteella. Niin se ne haaste. Mutta sille ei varmaan pärjätä tätäkään. Täällä olisi aika hauska, jos täällä olisi päiväkokoa. Ai niin, mutta ei täällä voi olla päiväkokoa perhana. Mitä nyt tulossa? Tuli tää luutti tai? Siis skeletoneelle olisi hyvä, jos olisi niinku semmonen kaukojäpä. Pesukarhoja päädi siellä. Mitä nää on? Varo takana. Juokse karkuun. Apu. Ei se tää muun kamaa. Ai okei, okay. Ei sit mitään. Suhun taitaa tää. No niin, tulkaa tänne kaikki silverfishit. Tulkaa tänne. Yes. Hyvä. Se onnistui hienosti. Tulkaa tänne. Mä tältä ei näy sille. Ei se tekee muhun tavakeen. Tyhmä minä. Perhana. Minkä takia me kaikki ei oltais tankkeen? Mitä huono puoli on tankissa? Hei sen sijaan, että tapatte sitä, joka jahtaa teitä, niin antakaa jonkun muu tappaa se, joka jahtaa teitä, koska sit se ei träkkää sitä, joka tappaa. Niin sit ei menetetä turhaa helttiä. Vitsi, tässä muuten kuuluu nopeasti tää syöminen. Näin mä. Siis, okei, okay, siis ilmeisesti kultamiakka on aika huono miakka, näin mä. Hei, se oli tosi hyvä veivi. Tappakaa noin pienet. Mua jahataan. Toi pitää olla jahataan mua. Saa minä. Mä tuun. Tappakaa, mua jahataan. Oi, juoskaa kauas pois. No tää meni niin hyvin. Okay, mekin. Vain pari. Rikkokaa niitä. Teitä on viisenä. Hui, mä oon melkein kuollut. Apua. Tuu tänne äkki. Hui, mulla on yksi heltti. Okei, kiitos. Perisi, niin mä kuolin. Vitsi, ne ottaa tänne asti. Huhhuh. No aika isoi. Siis, mä olin ainakin Yks hoitaa niit, ei kukaan muu. Mä menen kerran hakkaan. Oi, meidän takana oli. Teitä on neljä jäljellä. Hei, mulla on kilpikin. Mä en muistanut, että mulla on kilpi perhana. Padis ja healerit jäljellä. On kiva. Miten tässä näin kävi? Healerit juoskaa, huhu. Mä kuolen. Apua. Mä kuolen. Jos Padis kuolee, niin tällä. Niin hyvä. Mä kuolen. Huhhuh. Juokse vaan. Tuo pocket medikki siinä. Okei, okay, hyvä. Pocket medikki, help me. Nyt minä. Hoi, se osui muuhun, vaikka mulla oli kilpi. Hei, kuunnelkaa. Tän vei viljeen jälkeen. Uudestaan. Mä söin mun viimeisen omena. Tää ei mennyt nyt yhtä hyvin kuin äsken. Miksi tuolla on yksi spideri, joka pyörii? Se pyörii ihan törkeesti. Se käyttää tommoista tunnetta root target tekee sen, että se antaa teille lounet ja sitten pitäisi palata hämähäkin verkkoon teidän alle. Se ei toimi jonkun takia mitään. Joo, mulla ainakin lagaa ihan törkeästi ja mä jään paikalleni hetkeksi. Mä kuolen ihan just. Nyt äkkiä se ihme rip-musiikki toimaa. Mä kuolen. Oi. Mut ei kannata olla tankki ainakaan. Ollaan niitä soturei. Mä oon soturi, koska mä haluan tappaa ne tyyppejä. Tää on ihan naurettavaa ollut tähän asti, kun me ei saa noita tapettua. Me tarvitaan yksi jousityyppi hoitaa ne perhanaskeletonit. Ei mitään muuta. Hei, huom, ei mitään muuta. Säästä nuolia. Eli puuhoja. Pelkästään skeletoneja. Okay, eli meillä on... Koska... Eli healerit sinne kukkulalle sitten Archerin kanssa. Ja siinä kannattaa mennä... Joo, Archer ja healerit kukkulalla. Kaikki muut on siellä alhaalla ja koittaa olla ottamatta osumaa, juoksee karkuun ja koittaa siististi hoitaa kaikki. Joo. Ja jousityyppi tähtää pelkästään skeletoneihin, koska muuten ne nuole loppuu kesken. Ja skeletonit on ainoat, joita on vaikea tappaa miakaa. Mulla ei oo kertaa. Arvokaa, creeperi. Ai. Keskustelun rodassa
Onneksi mulla ei oo sitä kettuskinia näillä koirilla tällä hetkellä. Nyt tulee spesiaali. Juokse. Täällä on vielä yksi tyyppi jossain. Hei, koittakaa välttää juoksemista, jos pystytte. Ettei ruoka mene. Missä se yksi tyyppi nyt on? Tuo jossain. Niin, se on. Muuten. Täällä on myöskin tämmönen luola kohta. Ootko se voinut mennä tänne luolaan, kun aurinko tulee? Mä oon jumissa. Ei, et sä mennyt sinne. Joo, en mennyt. Mut toi on se kolo, mitä piti varoa. Et nyt sä ainakin tiedät. Oi, mä löysin se! Missä se on? Mä se, miten sä täällä oot? Missä se on? Mä oon täällä tornissa. Hei, älkää menkö kaikki sinne, kun tähän tulee spawnaa kohta lisää tyyppejä. Noni. Hei, kaikki siellä alhaalla. Tänne linnaan spawnas limoja. Okei, eli siellä on selkeästi toinen spawneri. Okei, lisää susia. Incoming. No, nyt täällä on. Onneks sulla ei oikeastaan sitä kehtyä. Minkä takia Vipu, jolla on meidän jouskari, on siellä yksin? Tule tänne. Mä juoksen koko ajan. Mä beittaan ne kaikki. Onko siellä ylhäällä vielä jotain? Mä käyn kattoo täällä näin. Älkää tappako näitä mun koiria. Mä kerään kaikki koirat kato nyt yhteen kasaan. Jättekää yksi. Vähän ne ei pääse ulos tuolta. Kiva. Okei, nyt kaikki pois täältä lähistöltä. Kaikki tonne. Tuokaa se tänne näin. Ihan tänne keskellä. Sit kukaan ei mene lähelle tuota linnoitusta. En mene. Ihan kiinnostakin tää pääni. Tappakaa se. Noniin. Oi, se kuoli. Ei mun ruudas ainakaan. Nyt se träkkää mua. Sitten mua apua. Se jumittaa mun. Pitääkö se kaukana musta? Jumitetaan se sinne seinään. Miten teillä on hirveä lakia? Hei. Nyt se trackkaa bugministeri. Tonne päin. Sieltä on yksi hartti lähtenyt. Oh, hei, hyvä. Tää on hyvä. Pitäkää se siihen. Ja hakatkaa sitä. Älkää päästykö sitä pois. Hei. Hei. Työntäkää se takas sinne. Oi, mä katsin maailman parhaan jutun. Jos olette justiinsa kuolemassa, niin heittäkää miekkaan ne ulos, että joku muu voi ottaa sen käyttöön. Työntäkää se takas sinne. Mäkin. Se sträkkää mua. Madoilla ei ole. Onpas harvinaisen tylsä boss round. Ei niinku tee mitään. Hujoi se. Yks sydän. Se tappaa mua. Apua. Se tappaa mut. Apua. Täällä kuolee. Joksetki. Hui. Huhuhu. Oi, te pelastitte mun hengen. Huhhuh. Kuoliks se? Kuolisko se? Oi, nyt mä alkoi uusi roundi. Vihdoin. Vihaa kaikki spoiteria. Tää on taas kill. Varo, sun takana on creeperi. Kuka ikinä oletkaan. Oi, ei se ollut kiitti enää, se ei ollut kiitti enää. Mä vahingon sakkasin sen läpi. Varokaa creeperi. Okei, creeperi. Nyt yks tappaa. Sauset tappaa. Kukaan muu ei tapa. Halleluja. Nyt tarvittais se tankki. Okei. Ja, älä tuhlaa Bovi. Ei kannata. Ei kannata tuhlata Bovi. Rip! Mulla ei ole enää ruokaa. Mä kuolin. No, Ripperit on ihan perheessä. Älä vaan lyö niitä sieltä päin. Koska me ollaan tällä puolella. Huhhuh. Hei, tää trackkää mua. Apua! Ketoiks. Yks heltti. Varo! Juokse! Varo, sun takana on! Hui vitsi, toi vaikuttaa kauas. Mä otan tän puoleisen. Vipu, varo näit creeperejä. Hoi. Täällä puun luona on tyyppejä. Pullolla vaan pet puun skeletonio. Lagaa, mä saan itään kuolla. Ei, mä lentän. En kuule, en lentänytkään. Onks kellään hiilinkii? Mä kuolen ihan just. Mulla on... Älkää tappako tänne. Regenerat paremmin tämän. Okei, hyvä. Kattokaa näitä nuolia täällä. Mikä on siisti? Tää. Mikä tää on? Oh god. Upsi. Wow. On vaan semmonen arkku, jossa on deadpushit. Ihmiset, pesukarho on jo päässyt takaisin joukkoihin. Siellä oli vissiin reikä siellä jossain. Wow. Missä reikä? Mä
vaan tiputtaa tänne asti. Okei, okay, hei. Me ei pystytä yhtään hei, heti, joten aloitetaaks matsi? Me ei pystytä lyömään. Me ei pystytä lyömään vihollisia. Me ollaan niinku haamuja. Oi oi, pitäkää ne kasassa, että ne ei katoa. Ei me pystytä hakkaa. Täältä tulee yksi. Onpa harmillista. Miksi täällä pitää olla tällaisia tyhmiä kasvustoja, kun ne blokkaa? Hei, mä räjäytän tuo... Noin, hyvä. Padishan on se pro-pelaaja. Oi oi, Lavacraftis. Siellä oli semmonen areena kans, mihin tuli tyyppi, niin voi vitsi. Mä olin semmonen kuningas siellä. Mä jäin aina viimeiseksi. Sitten mä olin yksin siellä. Sitten mä olin semmonen jäätävä taktiikko, kun siellä oli niitä skeletoneja ja niitä piti väistellä sillain. Pysyä seinien takaa ja yksitellen poimii niitä sieltä. Ettei ne kaikki tullut samaan aikaan. Niin siis oikeesti se meni 15 minuuttia niinku pelkästään niinku yhteen roundiin sen takia, kun mä koitin siis ei pelkästään roundiin, vaan siihen viimeiseen osaan, kun siellä oli vaan skeletonit jäljellä. Mä taktisesti koitin tappaa ne yksi kerrallaan. Hei, bossi lähtee. Apua! Auttakaa mua! Auttakaa mua! Apua! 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 Auttakaa! Se jämäyttää mut paikoilleen. Auttakaa! Auttakaa mua! Ei, se tulee! Se tulee! Kui helppo se oli? Miksi sillä on tommoset armorit? Niin se sai päivityksen. Siis oisko mun pitänyt vaan lyödä sitä bossia? Voi vitsi. Kui lame. Heitä sun vanha miekka mulle, jos sulla on vielä se tallessa. Hei, niin, joo. Aika paljon on mun perässä, joten sanokaa onks mun takaa ketään. Mee sausek pois tieltä, mä en pysty lyömään niitä, jos sä oot siinä välissä. Ei oo sun takaa ketään. Okei, hyvä. Älä lyö sitä muhun päin, kiitos. Kun mä koitan paeta. Mä kuolen ihan juuri. Anna niitä pihvei nytten. Please, suskilens, anna ne pihvi. Hei, litset. Mulla on pihvei. Tuu tänne. Anna se villa nyt mulle, niin mä voin pelastaa tää sun meidän ystävän. Tai heitä blokkin itselle, niin se pystyy blokkiin klitsaa itse ulos. Niin, mut kato, kun se voi lyö, niinku hakata tässä tätä ihmeen irtiblokkia. Ja sitten onnistuu, sä oot sieltä pois. Ei näytä siltä, että se toimii. Ei se toimi, että tää jää vaan juuri. Miks sä teet niistä ystäviä? Ei, pikku koiret. Oi oi. Oi oi. En tee teillä. Rip. Kuoli. Oi, kato, kaksi spideria. Kattokaa, ne on meidän kavereita. Oi oi. Se oli hyvin hoidettu. Oi oi. Moi. Yes. Hyveitä. Te morjensatte niitä creepereisiä. Oi, oi, oi. Kuoliks vipu? Mitä? Vipu kuoli aikoiset. Kui? Mihin? Kuoli niitä creepereitä. Oh man. Se on niinku yksi. Oi, oi. Huono. Oh man. Oh, koiru. Jää rapsun, rapsun. Ripsun, rapsun. Oh no. Koiru. Oh no. Täällä on koiru. Ripsun, rapsun. Ripsun, rapsun, ripsun, rapsun. Koiru. Ripsun, rapsun, ripsun, rapsun. Ripsun, rapsun, rapsun, ripsun. Hei, Ripperi. Hei, mitä kuuluu, Ripperi? Hei, Ripperi. Ripperi. Ei. Hei. Ripperi, Ripperi. Ripperi, missä sinun aivot on? Miksi sinulta, Ripperi, puuttuu aivot? En näe pään sisällä yhtään mitään. Hämpyri. Hei, Hämpyri, mitä kuuluu, Hämpyri? Oi, ihana, kun sä katsotaan alaspäin, niin se näyttää, että sulla on ketun pää. Noni. Let's go. Kaikki pois. Nyt spawnaa. Miten teillä voi olla kaksi healthia? Mitä te teette? Mulla on täydet healthit. Mä oon koko ajan juossu, kato jonkun Älkää juosko. Te tuhlaatte teidän ruokaa, jos te juoksette. Vahingossa. Äsku, mä en tiennyt, että milloin ne kaikki mobit on sattu. Mä tarvii healthia. Oikeesti? What happened? Ei mä tiedä, että se kello on tilanne. Varokaa täältä rinteeltä, linnalta tulee tyyppejä, paljon tyyppejä. Siis oikeesti, miten sä onnistuit? Täällä ylempänä on tää laavalampi. Tuokaa se tänne laavalampiin. Hyvä idea. Kaikki juoksee laavalampen suuntaan. Älkää menkö sinne alapuolelle. Tulkaa tänne yläpuolelle, koska muuten se menee kauemmas, niin kuin näette. Tulkaa tänne laavalammen puolelle. Pugminaattor, tule tänne. Älä mene sinne, vaan tule tänne. Jos sä lähet juokseen niin, no, nyt sä kuolit. Miksi sä lähet juokseen poispäin? Nyt hyppäs tänne laavaan. Tänne alas laavaa hyppäs. What? Se on tuolla alhaalla. Se on tuolla alhaalla palamassa. Apua! Missä se pomo on? Se on täällä alhaalla. Älkää tippuko tohon kuoppaan. Voi ei, Roni. Mitä sä teit? Nyt meillä on kaksi soturia kuopassa. Hei, lyökää sitä sinne alas. Oi oi!
ei, jaa kiva, jaa kiva, okei. No kattokaa mua. Mitä mulle tapahtuu? Mitä mulle tapahtuu tällä hetkellä? Sinä otit minusta mallia. Ja hyppäsit kuoppaan. En mä hypännyt sinne. Mä tota lagaan tässä seinässä kiinni. Nyt mä hyppän. No niin, hienoa. Tulee tämmönen strobovalo. Ei kannata olla lähellä sitä ilmeisesti. Sen näin mä pystyn imaseen teidät sinne kuoppaan. I was slain by sydän. Just do it. Nothing is possible. Nothing is possible. Just give up. Nothing is possible. Kiitoksia kaikille. Tämä oli hauskaa. Jos sä tykkäsit, laita sitä ylös nappiin. Kiitos, että katsoit videon ja pysy kettusena. Niin.